Eli lomakkeeseen merkitään varsan tiedot ja tehdään tunnistuspiirros. Varsasta katsotaan väri ja sitten sen merkit, eli siinä tulee jouhet, rungon merkit, päämerkit ylhäältä alaspäin, jalkojen merkit ylhäältä alaspäin ja etujalat sitten takajalat. Varsasta otetaan DNA-näyte, Suomessa syntyneet varsat, niin tsekataan sekä isään että emään. Katsotaan se polveutuminen sitä näytteestä, että se voi olla joko verinäyte tai jouhinäyte. Ja sitten varsalle laitetaan mikrosiru, se on ihan pakollinen, kuuluu tunnistuksen hintaan. Mikrosiru näyttää paketissa tämmöiseltä, siinä on tämmöinen kertakäyttöinen neula. Ja sitten siinä on tällaiset viivakooditarrat. Aina pitää ensin tarkistaa, että se siru toimii tuolla paketissa. Lukulaitteita on erilaisia, mä käytän tällaista. Noin kun se piippaa ja tulee sama lukema, niin sitten tiedetään, että siru on toimiva. Ja se täytyy myös tarkastaa sitten, kun se on varsaan asennettu. Eli neula on tällainen, millä se asennetaan sinne. Ja nämä on siis kertakäyttöisiä. Ja sitten se itse siru on tämmöinen. Ja nämä sirut on siis semmosia, että ne on valmistaja tehtaalla, niin niihin tulee maakoodi ja sitten semmoinen yksilöllinen koodi, että kahta sirua samalla numerolla ei ole. Tämä on siis pakollinen kaikille varsoille ja myöskin jos tulee tuontihevosia, jotka on syntynyt 1.7.2009 jälkeen tai ne on ensimmäisen kerran tunnistettu sen jälkeen, niin niille on pakollista asentaa se siru. Esimerkiksi niin kun hevonen vaikka siirtyy maasta toiseen tai jossa tunnistetaan, kun se vaikka lääkitään klinikalla, se voidaan tarkistaa ravikilpailuissa, se tarkistetaan, että se täytyy olla toimiva. Saattaa olla, jos hevonen liikkuu maasta toiseen, niin joku maa voi olla sellainen, että ei päästetä rajan yli, jos hevosella ei ole mikrosirua. Eli siru asennetaan niin, että ensin sieltä harjan juuresta leikataan siis alue karvattomaksi ja desinfioidaan se ja sen jälkeen se asennetaan tuolla kertakäyttöisellä neulalla. Normaalisti niin siinä ei kauaa mene ja kyllä ne varsat sitä yleensä pikkusen hätkähtää, mutta se on kuitenkin aika nopea toimenpide. Verinäyte on tosiaan siis ensisijainen, ihan tämmöinen EDTA-putki. Ja tätäkään ei tarvitse välttämättä, että jos nyt varsa on kauhean levoton, niin se riittää, kun tänne tippa tulee. DNA saadaan kyllä siitä tehtyä. Ja se jouhinäyte on myös mahdollinen. Ja silloin nypitään siinä yleensä vähintään 2-30 jouhta sillä, että siihen tulee se karvatuppi mukaan, koska siellähän se DNA on. Niin se sitten laitetaan, pakataan sillä lailla puhtaasti, ettei se saastu. Mä laitan yleensä sen kirjekuoreen, jonka mä suljen ja kirjoitan varsan tiedot sitten siihen. Jos ei varsalle ole keksitty nimeä, niin tässä se olisi ihan hyvä sanoa. Mä voin silloin tallentaa se heppajärjestelmään. Myöskin tässä yhteydessä sitä voi vielä vaihtaa, että jos on tullut toisiin ajatuksiin, niin on se mahdollista vielä. Et siihen saakka, kun passi on tehty, niin nimeä pystyy vielä sitten muokkaamaan.